Joo, eli nyt on haastattelussa Keijo, mustalainen, romani. Ja monet luulee, että romanit ei tee töitä ikinä, mutta sinä oot tehnyt töitä koko ikäsi. Joo, mä olen, mulla on se veressä. Niin. Ja lähtisin vielä takaisin, kun ei ole töitä. Niin, eläkkeellä, mutta elikkä, ja tässä on, ei näytetä noita nimiä, mutta tässä on, se on saa totta. Elikkä tämän videon tarkoitus on ennakkoluuloja, ei kaikki ole samanlaisia. Arvoisia. Jotkut toki on rikollisia, on kaiken näköisiä, mutta tämä mies käy töissä. Joo, eli, ja haluatko kertoa mitä töitä sä oot tehnyt? Sulla on ollut yrityskin. Meillä on 3 firmaa ollut. Okei. Ja rakennuksella tehtaalla. Tässä kautta on tehtaalla. Ja... Okei, no si. Elikkä siinä. Ja sitten tuota baarissa töissä. No. Hiilen videolla. Me pizzaa. No. Semmoisessa paikkaa, missä on kiinalaisia. Niin joo. Mä olen siellä sitten. Okei. Joo. Eli tässä se. Tehtiin joka paikassa työtä. Niin. Mä en ole ikinä. Et ole ikinä ollut työtä. Mun pitää aina saa töitä. No se on ihan hyvä. Mä oon itekin luullut, että... Mutta näin se vaan menee. Joo. Joo. Okei. Kiitos haastattelusta.